Eli tänään me tehdään elokuva, joku tämmönen haisulielokuva. Nämä on tämmösiä haisulileluja. Mut siis tehdään kuitenkin elokuva tänään. Tai tää on tämmönen lyhyt elokuva, me tehdään sarjoja. Elikkä tästä tulee nyt eka jakso. Tässä on siis Tomas, tää pikkunen. Tää on iskä, äiti ja tää on Liisa. Ja siis tää nyt. Ja joo, mennään vaan ekan jaksoon. Missäköhän se meidän uusi talo on? En tiedä, täällä. Ai siellä tuo. Kiitos. Oi kun se on kaunis. Onko se toija? Oi, mut tuolla on vielä tommonen kukkahuone. Miksi sä kulta menit sinne? No niin, mä menen sisälle huoneen, tai siis talon katsomaan. Onpas täällä vähän tilaa. Kulta! Meillähän piti olla luksustalo. No ei se haittaa, mutta tämä on kyllä aika pieni. Siinä mahtuu aina yksi. Niin. Hei, mutta sinähän voit nukkua lasten kanssa tuolla ylhäällä kukkulalla, koska... tuolla kivillä. No ei. Mutta tuolla kivillä pitäisi olla joku petsikylä. Me voitais mennä sinne katsomaan huomenna, mut nyt täytyy kyllä nukkua. Me voidaan vaikka tutustua niihin. Hei äiti, voinko mä mennä vielä leikkimään? Ei, vaan nyt. Minä menen. Ei, vaan nyt nukkumaan. Liisa, mene sinne ylös Liiskan kanssa. Hei, Liska, mä menen kattoo. Ei! Täällä on kiva! Nyt kulta! Pois! Voi ei! Nukkumaan tunne ylös kukkiin. Minä olen nukkumassa, joo. Hyvä on Liisa. Se on kiva. Hyvää yötä kaikille. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää huomenta kaikille. Wow. Voinko nyt mennä? Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Onko vielä Meillä ei valitettavasti ole syötävää. Tai on meillä jossain. Iskä, toitko mukaan sen ison lastin ruokaa, jonka käskin? Etkö ottanut ruokia? Luulin, että Liisa ottaa ne. En ota. No niin, mennään nyt yhdessä kaikki sinne Petsikylään. Tomas, herää! Ei jaksa. Nyt! No niin, mennään kaikki yhdessä Petsikylään. Mennään nyt. Kuoppaa. Hyvä. Mennään nyt. Urpo. Ketään matkaa. Hei, tiedätkö pappa nyt varmasti, että minne me ollaan menossa? Joo, se on varmaan tuolla kuppula. Siellä. Jatketaan jo matkaa. Minä juoksen! Älä liian kovaa. Tuolla se taitaa olla. Mennään sinne. Niin, hop hop, liikettä niveliin. Onpas jyrkkää. Minä voin kipeä ensin varmistukseni. Minä käytän tisseäni apuun. Siis saman Tiina, oletko ihan varma? Olen aivan varma, että täällä on se Petsikylä. Jatketaan. Apua. Voi. Tom, tule sieltä nytten. Tule nyt. Iskä tulee kantamaan sinut. Liikitä kilttuihin, Tomi. Tomi siis. Täällä me ollaan. Tule nyt jo. Täällä me olemme odottamassa teitä 10 tai 5 minuuttia. Hei, tässä on varmasti se kylä. Joo. Liisa, miksi sinä laulat? Tiedäthän, että haisulit eivät laula. No niin, täällä on varmasti se kylä. Me voisimme kolkuttaa. Kyllä siellä on se. Moi, mitä asiaa? Moi, mitä asiaa? Ootpas se pieni. Me olemme haisuleita ja päätimme tulla tänne tutustumaan teihin. Kyllä. Mikä hätänä kulta? No, noi luuserit väittää, että Anteeksi, ollaanko luusereita? siis Älkää laula! haisulit väittää muuttaneensa tänne. Uusia kavereita! Ei kulta, vaan hirviöitä.
mitä me teemme. Kiitos kun katsoitte. Tää oli eka jakso ja lisäjaksoja tulee. Moikka!